skattereita. Mä en ole varmaan saa aikaisemmin sanoa tää tiisaamaan. Onko se bonari? Viiden skatteri bonari vai? 23 spinniä. Sitten mennään. Jos on pelissä on potentia, vaikea vaan saa bonari saada. No eipä ollu. Miten tää toimii? Ja kaikki mikä connectaa, niin niihin tulee aina tonne kerrointa, okei. Paina, paina! Nice! 60. Silläs. Pam. 4 spinniä menny ja 74x jo. Siitä napero, akat osuu. Nice! 48x. Boom. Paina, paina. Siellä on erittäin hyvät ke- Mieti kun me saadaan nää kaikki connectaa. Sitten olisi kyllä aika kova. Okei, ei saada kyllä yhdellä spinnillä mitenkään. Mutta tolleen kun saa tuplat, niin se on jo todella kova. Sieltä parikymppiä, 170. Koko ajan tulee. Vielä puolet spinneistä jäljelläkin vielä. Sieltä pari spinniä vielä lisääkin. Täällä nyt ollaan dead spinnailla. Olisi nyt tullut 10 ekaa. Äsken. Akka toho. Nyt toi mankka ekaan. No mikä onkaan, hökkeli. No, onko tää napero? No 40 käy, läskiäinen sieltä. Oi, ja nyt on muuten iso! Nyt on iso! Onko iso? On! Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä? Mitä? Herran jumala! Mitä saatanaa? What? Mitä vittua? Mitä helvettiä? Oh my lord! What the fuck? Melkein 4000x! Isoin x-voitto ikinä. Herran saatanan jumala. Herran saatanan jumala. Ei jumalaut. Sellainen sieltä.
sellainen pikkunen paukku. Mitä helvettiä?